Arvoisa yleisö, tänä iltana tällä lavalla Paula Koivuniemi, Mike Monroe, Katri Helena, Robin, Celine Dion, Antti Tuisku ja monet muut tähdet. Divet Show. Suomen palkituin drag-tähti Marko Vainio. Ei ihan siellä asti, mutta ei huono. Badam, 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 écoutez la chérie qu'il me fait. Kymmenen vuotta ja yli 2000 showta. Hyvät naiset ja herrat, Divet Show by Marko Vainio. Varaa Suomen viihdyttävin show-tilaisuuteesi osoitteesta www.divetshow.com.